Buzz Lightyear, avaruusrangeri ja keisarin uusi valtaistuin. Mitä ihmettä? Paha keisari Zurg on vallannut kuningas Novan, Tangea-planeetan hallitsijan valtaistuinhuoneen. Zurg määrää jättiherhiläisen, suurimman ja ilkeimmän robottinsa, sieppaamaan kuningas Novan. Kuningas Nova on joutunut jättiherhiläisen kynsiin. Kuninkaan tytär, prinsessa Mira Nova, yrittää auttaa. Mira vakuuttaa kuningas Novalle, ettei tämä joudu olemaan jättiherhiläisen metallisen kuoren sisällä kauaa. Tangealaiset hihittävät. Senkin älykääpiö. Pystymme sulautumaan minkä tahansa esineen läpi. Vapautamme kuningas Novan tuota pikaa. Toukka muistuttaa Zurgia jättiherhiläisen erikoiskuoresta. Zurg kerskuu. Varustin jättiherhiläiseni anti-aavevoimakuorella. Kukas nyt on älykääpiö? Yllättäen tähän vastaakin Buzz. No sinä tietysti, Zurg. Zurg karjuu. Jättiherhiläinen, tuhoa Buzz Lightyear! Buzz syöksyy esiin kohtaamaan Zurgin ja jättiherhiläisen. Zurg käskee. Jättiherhiläinen, kuulitko? Sinun pitää tuhota Buzz Lightyear! Jättiherhiläinen ryhtyy toimeen, ampuen pelottavia energiavanteita pelotonta sankariamme kohti. Jättiherhiläisen energiavanteista ei ole vastusta Buzz Lightyearille. Zurg komentaa jättiherhiläistä. Murskaa Buzz Lightyear heti! Hirviömäisen robottijalan uhan alla Buzzin pitää ajatella nopeasti. Yllättäen Buzz aukaisee pukuunsa kuuluvat siivet. Vapauttaen näin itsensä viime hetkessä. Buzz kiusaa Zurgia. Et ole tainnut lukea avaruusrangerin tehtäväoppaan osasta 4, sääntöä Omega. Vältä kaikin keinoin joutumasta jättiläisrobotin jalan tallomaksi. Taistelun jatkuessa prinsessa Mira Nova pyytää neuvonantajiaan auttamaan Buzzia. He sulautuvat seinän läpi miettimään suunnitelmaansa. Ei hätää, autan teidät pakoon yhdessä hujauksessa, ylhäisyys. Buzz lupaa. Zurg nälvii Buzzille. Jättiherhiläinen ei väsy koskaan. Ei väsy myöskään oikeus, kuittaa Buzz. Jättiherhiläinen hyökkää, paiskaten Buzzin voimalla seinän läpi. Hetkeäkään epäröimättä Mira hyppää lähimmän liitolaudan kyytiin, tietämättä itsekään mikä vuoksi. Ulkona Buzz yrittää aktivoida siipensä, mutta ne ovat jumiutuneet. Liitolaudalla leijaillen Mira sulauttaa itsensä seinän läpi. Hei, tarvitsetko apua? Mira nappaa Buzzin lennosta kyytiin pysäyttäen tämän hurjan syöksykierteen. Päästyään turvallisesti läheiselle parvekkeelle, Buzz ja Mira tajuavat voivansa nujertaa Zurgin vain yhdellä tavalla. Yhdessä. Buzz valistaa prinsessaa. Erään asian olen oppinut seikkailuistani. Et koskaan voita, jos mietit syitä, miksi voit hävitä. Sillä välin Zurg marisee, ettei kuningas Novan valtaistuin ole tarpeeksi mukava. Hän haluaa, että siihen lisätään selänhierontalaite. Toukka rientää täyttämään Zurgin käskyä. Mira pysäyttää Toukan puuhat alkuunsa ja astuu melkein tämän päälle saapuessaan. Peruuta tilaus.
Isä pitää valtaistuimestaan sellaisena kuin se on, sanoo hän ylpeästi. Jälleen kerran Zurg käskee jättiherhiläisen prinsessan kimppuun ja kauhistuttava robotti herää uudestaan eloon. Mira yrittää paeta robotin polttavia energiasäteitä. Jättiherhiläinen jahtaa prinsessaa, mutta törmääkin ryminällä seinään. Nyt Buzzin ja Miran pitää toteuttaa suunnitelmansa vauhdilla. Mira antaa Buzzille merkin. Samassa Buzz lentää liitolaudalla paikalle ja toteaa: hienoa, prinsessa! Buzz Lightyear pelastaa! Buzz kiertää robottia kietoen samalla pitkän nauhan jättiherhiläisen jalkojen ympäri ja lopulta jättimäinen robotti kaatuu rysähtäen kumoon. Zurg ihmettelee, oliko tuo rysäys pahuuden voiton suloinen sävel? Mutta Buzz pilaa Zurgin riemun. Ei, Zurg, se oli vapauden voittoisa viisu. Tangean vapauden. Kuningas Nova kertoo Miralle olevansa kunnossa. Kirottu, Buzz Lightyear! Jälleen kerran Zurgin suunnitelma epäonnistui. Buzz kysyy Zurgilta, eikö tämä unohtanut jotain. Kyllä, kirottu sinäkin, prinsessa Mira, huokaa Zurg. Lyötynä ja allapäin Zurg hyvästelee taas yhden täydellisen ilkeän suunnitelman. Buzz kiittää Miraa avusta Zurgin nujertamisessa ja pyytää häntä avaruusrangerien iloiseen joukkoon. Ja prinsessa suostuu. Avaruusrangeri Mira Nova. Sehän kuulostaa hyvältä. Loppu tältä erää.